Koska se syy, minkä takia asumistuen kustannukset nousee, johtuu siitä, että asumisen hinta on Suomessa niin korkeata, että näissä pienipalkkaisissa Kyllä, ammateissa... Ja osittain juuri asumistuki on vienyt sitä ylemmäs ei, tämän... ei ole! Ei ole! Ei ole! Ei ole! Tää on tutkittu! tämä on tutkittu! Kokoomus on myöntänyt, että ei asumistukeen leikkaamalla ei lasketa vuok, vuokri, vuokrien hintoja. Kokoomus on myöntänyt sen hallituksessa ollessaan. Kokoomus on myöntänyt sen. Kokoomus väitti tätä vaalikaudella. Nyt hallituskaudella kokoomus on sanonut, että ei se pidä paikkansa, että tämä on vaan säästötoimi. Kokoomus on itse sanonut tämän. Ja nyt meillä on täällä kokoomuslainen sanomassa, että, että sillä me saadaan vuokra tallennettu. Ei pidä paikkansa tutkitusti ei pidä paikkaansa ja kokoomus on myöntänyt sen. Miten meillä voi olla kokoomuslainen edelleen sano... Mitä? Vasemmistopuolet on viitannut jo useamman vuoden tähän tutkimukseen ja nykyään kokoomuskin viittaa tähän samaan tutkimukseen. Tämä on vain jotain, mikä ei vaan pidä paikkaansa. Tämä on jotain, mikä ei vaan pidä paikkaansa. Jotain semmoista, mistä, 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 myös kokoomus on samaa mieltä. Että, että joo, itse asiassa tämä on validi kokoomus valehteli tästä vaalikaudella, koska on kannattavampaa valehdella kuin olla rehellinen luonnollisesti. Jos aletaan leikkaa asumistukiin, niin on paljon parempi perustella se jollain semmoisella, mikä kuulostaa tosi hyvältä. Um, Mutta kokoomus on myöntänyt tämän. Hallitus on myöntänyt tämän. Nyt meillä puhuu kokoomuksen kansanedustaja, joku mikäliä olikaan, joku öö, superekspertti kaikessa, ekonomi pii ja kauma. On, niin kuin, niinku, onpa hävytöntä. Mitä joku tämä kestää, mutta tota... Let's go. Poliittisten lakkojen neljäs viikko on alkanut. Hallituksen sosiaali... Tämä nyt on niin vähän vanhentunut, koska poliittiset lakot on ohi. Boring! Turvaetuuksien leikkaukset tulivat voimaan eilen ja edessä hämöttää kehysriihi, jossa hallitus etsii lisää säästöjä. Politiikassa riittää siis käänteitä huitavaksi. Tervetuloa hallituspuolueen kokoomuksen Eduskuntaryhmän ensimmäinen varapuheenjohtaja Pia Kauma, perussuomalaisten eduskuntaryhmän puheenjohtaja Jani Mäkelä ja äh, edustajaliiton puheenjohtaja Ringe Andersson. Li, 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 li. Niin, li, Eilen tulivat voimaan työttömyysturvan ja yleisen asumistuen leikkaukset. Kelan mukaan nämä leikkaukset tosiaan koskee tosiaan noin puolta miljoonaa suomalaista eniten rahallisesti kärsivät yksin asuvat nuoret ja työttömät nuoret Kelan mukaan. Ja sitten perhetyypeistä eniten kärsivät yksinhuoltajat ja yksin asuvat. Niin ovatko nämä ryhmät teistä nyt oikea säästökohde? Kaikesta Otetaan täytyy säästää. Puolelta. No tietysti lähdetään siitä liikkeelle, että valtio on todella velkaantunut ja, ja joudumme tekemään näitä leikkauksia. Ei, ei, ei lähdetä liikkeelle siitä. Lähdetään liikkeelle siitä, että vastaa vittu kysymykseen. Niin, kuin, niin kuin, valtio on todella velkaantunut. Niinkö? Tämä tuli yllätyksenä. Miksi kukaan on kertonut mulle, että valtio on velkaantunut? Onko parasta leikata köyhiltä ja lapsiperheltä kysymys. Vai pitäisikö leikata vaikka niiltä, jolla on enemmän rahaa? Se on kysymys, mutta ei. Valtio on velkaantunut. Mutta silti kaikki välineitä ei käytetä, kuten se, että rikkaat voi maksaa pikkusen enemmän. It Ja sopeutuksia sen takia. Ja sosiaaliturvan osuus on aika suuri kuitenkin valtion budjetista. Niin, niin ikävä kyllä ne sitten joihinkin osuvat enemmän kuin joihinkin toisiin. Ja jos ajatellaan eri ikäryhmiä Jep, esimerkiksi, niin kyllä tietenkin nuorilla on aina paljon parempi mahdollisuus löytää työpaikka tai lisätä tuloja, kun jos ajatellaan sitten vanhempaa ikäpolvea, jolla ne on... Niin ei kukaan sanokaan, että nuorten sijaan pitäisi leikata vanhuksilla, tai kuka on niin sanonut. Se mitä ollaan sanottu, että onko kaikista fiksuunta lähteä leikkaamaan nuorilta. Minkä lisäksi tässä puhutaan myös lapsiperheistä, Jeesus Kristus. Niin kuin, niin kuin... Leikataan, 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 nuorilta aina niin vauvan lähtien. Se on kaikista rakentavin ratkaisu. Sillä me saadaan Suomi uudelleen kukoistamaan. Sillä me saadaan Suomi uudelleen kukoistamaan. 2000, 2000 mikä se oli? 2100 tai jotain. Tämä ennuste, mikä, minkä mukaan suomalaisia, niin kanta kantasuomalaisia syntyisi tämän, tämän hetken trendin mukaan enää joku 1,2 tai jotain miljoonaa Niinku, ja sitten ollaan silleen, mutta pitäisi ryhtyä, niin kuin ensinnäkin ollaan se, että ei maahanmuuttajia, Suomi pysyy suomalaisena, okei, okay. no suomalaisten lisää, no sitten me täällä enää silloin joku niinku, kaksi miljoonaa, mikä enää toimi, Suomi on muutenkin harva asuttu maa. Ähm, kuka maksaa verot, kuka, kuka hu huoltaa lapset, kuka huoltaa vanhukset, kuka tekee työt, okei, okay, uh, whatever sitten voidaan ajatella, että okei, suomalaiset nyt te synnytystalkoisiin tai jotain, mitä aina halutaan muistutella, että et, et haistakaa nyt pitkä ää, äm, suomalaiset, kun ette halua enää lisääntyä. Mutta sitten taas toisaalta, kun leikataan nuorilta lapset koko ajan, niin kuka ne haluaisi lisääntyä? Kuka ne haluaisi lisääntyä? Että et, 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 ajetaan kyllä niin, niin, niin syvälle Suohon. Suomi velkaantuu, se on totta, Suomi velkaantuu, mutta se on pienempi ongelma, ongelma, ongelma kuin se, että et, suomalaiset ei lisäänny. Että, että niin kannattaisi meillä me ehkä tukea niitä lapsiperheitä, se satsaa siihen. Suomi kestää velkaantumisen, mutta Suomi ei kestä sitä, että suomalaiset ei Just enää ole. Just saying. Vähäisemmät. No niin, Joo, näitä kommentteja kun kuuntelee näiden toimien vaikutuksista, niin totta kai ne vaikuttavat. Eli eihän nämä mukavia, mukavia toimia kenenkään mielestä varmaan ole, mutta jos ja... olisi tehty aikaisemmin, olisi lähdetty taloutta sopeuttamaan, niin näitäkään ei ehkä tarvitsisi tehdä näin voimakkaassa mittakaavassa. Ja tosiaan kun kuuntelee näitä kommentteja... Niin nämä... tähän ei ole mitään muuta kuin Sanna Marinin syy. Sanna Marinin syy, että me leikataan näin paljon silleen, että niinku aina sama. Niinku ei voi seistää omien tekojensa, omien tekojensa takana tai omien sanojensa takana. Aina täytyy lähteä syyttää Sanna Marinia kaikesta. Niinku Sanna Marini voi syyttää asioista, mihin se on syyllinen. Mutta niinku te päätätte tehdä köyhistä köyhempiä, tehdä lapsista köyhempiä, tehdä yksinhuoltaista köyhempiä te päätätte sen. Sanna Marin ei oosta päättänyt. Sanna Marin olisi jatkanut velan ottamista samaan tahtiin kuin mitä, <köh> mitä, mitä, te olette myös jatkanut. Ja sen, sen, lisäksi oltaisiin ehkä panostettu koulutukseen ja ehkä, ehkä panostettu niihin lapsiperheisiin myös. En tiedä vaikuttavat, niin siellä on sellaisia puheita, että pitäisikö tehdä vähän enemmän töitä. Eli ihmiset on niin kuin nähneet myös, että se oma, oma työnteko on asia, jolla voi vaikuttaa siihen tulotasoon ja mahdollisuuteen asua vaikka jonkinlaisessa asunnossa. Joo, no minun mielestäni niin nämä eivät ole missään nimessä. Anteeksi, oikein. Sanoi, niin kuin, menkää töihin, niin voitte asua jonkunlaisessa asunnossa. Mitä vittu tuossa tarkoittaa? Niin, onko tämä nyt niin kuin oikeasti Jani Mäkelä mask off? Um, jos sulla ei töitä, niin sulla pitäisi olla kotia myöskään. Mitä ihmettä? Okei valittuja säästökohteita nämä ryhmät ja se, mikä on kaikista vaikeinta ymmärtää tässä hallituksen politiikassahan on se, että samanaikaisesti kun tehdään tosi rajuja pienituloisiin kohdistuvia leikkauksia, niin sitten kuitenkin valmiita hyvä tuloisten tuloverotusta alentamaan, kaljaverotusta alentamaan. Työnantajat saivat 700 miljoonan euron edestä maksuvapautuksia tänä vuonna, eli sitten kuitenkin sitä rahaa myöskin käytetään, mutta tyystin eri ryhmille sitten. Ja mitä tulee näihin vaikutuksiin, niin nämä leikkaukset esimerkiksi asumistukeen niin kohdistuu myöskin moniin suomalaisiin, jotka ovat jo työssä käyviä. Kyllä sekä kokopäiväisesti työssä käyviin pienipalkkasiin ja sitten sellaisiin, jotka tekee esimerkiksi osa-aikatyötä ja keikkatyötä ja, heidän kohdallaan sitten myös työn tekemisen kannustimet itse asiassa heikkenevät. Kyllä. Saan voisi sanoa myöskin opiskelijoista, että opiskelijathan on sellainen ryhmä, jonka ei kuulukaan mennä koko päivä töihin, koska heidän tehtävänsä on opiskella. Mutta esimerkiksi ne opiskelijat, jotka ovat tienanneet vähän töiden ohella tekemällä osa-aikaisesti työtä, niin he menettävät eniten euromääräisesti nyt näissä hallituksen leikkauksissa. Ja niin, Eli... niin kyllä, täytyy sanoa sen verran, että vasemmistoliitolla tietenkin on tapana esittää vähän kyseenalaisia väittämiä, mm. esimerkiksi se, että... Cope, my guy! Niin kuin, mistä kaikista perussuomalaista on, mistä kaikista perustuu jäänyt kiinni kuluneen vuoden aikana? Niin kuin mä voisin alkaa kerätä listaa, että mistä kaikesta perussuomalaista on valehdellut. Viimeisin oli, oli tämä, että tota, Ruotsissa ei saa olla yli vuorokauden mittaisia lakkoja, vai mitä se olikaan. Se, että, että, että niin perusomasta valehteli siinä, että, että mitä aiotaan hallituksessakin. Niin kuin, ei, ei, emme soostu kokoomuksen talouspoliittiselle linjalle ja leikkaamaan sosiaaliturvasta ja köyhiltä. Sille niin köyhiltä. Vasemmistoliiton lausunnot, kyseenalaisia, anna esimerkki. Anna esimerkki, niin kuin, Toki, varmasti löytyy, mutta sulla varmaan on esimerkki, jos sä meinaat steittaa tai tämmöstä. Koska niin mulla tulee heti persojen kyseenalaisia lausuntoja mieleen itelläni. Mulla on ongelmaa kertoa niitä. Että, että on, hmm. tämä, tämä, tämä ihminen, Jani Mäkelä, on retorisesti kyvytön ihminen. Se, se ei kuulosta mitään muuta kuin siltä, että sitä koko ajan vähän jännittää ja harmittaa, niin kun. Lee Andersonin, mä, mä, mä haluaisin nähdä nämä nyrkkeilykehässä. Um, Lee Andersson voi sanoa Jani Mäkelälle vaan, että Jani, mene maahan. Ja, ja se on mitä tapahtuisi. Ei siitä tulisi ikinä tappelu. Tämä on ihminen, joka pelkää niin paljon tuommoista nimenomaan klassista vassarifeministia. Tietää, että se on suurin vihollinen. Lomarhat oltaisiin Saisiko hitusen joku oma ääntä pienemmältä videon kovemmalle? Kiitos. Hitusen ehkä. Tuon verran, tuon enempää ette saa. Tässä kokonaan, mikä ei pidä ollenkaan paikkansa. Näin väitti vasemmistolitto Instagram-tilillään tuossa muutamia viikkoja sitten. Niin kuin äskenkin, äskenkin esitettiin esitetti väitteitä, vä, väitteitä, jotka eivät pidä paikkaansa. Mikä väite ei pidä? Se, se, pidä se pidä että veroja kevenettäisiin painotetusti suuretuloisilta ei pidä paikkaansa, koska työtulonvähennykseen kohdennus kohdennetuu pääasiassa pieniin ja keskituloisiin. Ja se, että alkoholiverotus kokonaisuudessaan nousee hallituksen toimien vaikutuksena. No, niin, mutta no, Bissen verotuksen, Bissen verotuksen tota, tota, laskeminen pitää silti paikkansa. Sen takia Li Andersson ei puhunutkaan alkoholista yleisesti. Nämä on, nämä on, mä, mulle, mä en enää muista, mikä se eka pointti oli verotukseen liittyen. No, Eiköhän eikö Li Andersson hoida sen, sen puolen. Mun ei tarvitse itse muistaa onneksi. Ei, on mä lyhyet. nyt vastaan vielä Janille. Siis sen lisäksi, että tulee nämä yleiset äh, tuloverokevennykset niin sen lisäksi hallitus on tosiaan tekemässä ihan erillisen huipputuloisille kohdennetun veroalennuksen sitä myötä, kun muutetaan tätä solidaarisuusveron alarajaa. Totta, Eli kyllä se ihan paikkansa pitää, että ihan tämmöinen erillinen verokevennys tämän toimenpiteen myötä tulee sitten esimerkiksi ministereiden tulotasolla elävien kohdalla. Ja tämä osoittaa sen, että jos on halua, niin on totta kai mahdollista tehdä ihan tyystin erityyppisiä arvovalintoja, vaikka sopeuttaa valtion taloutta. Mutta hallitus on itse valinnut tehdä tämän kaltaisia ratkaisuja ja perustelee sen sitten esimerkiksi työllisyydellä, vaikka esimerkiksi tämän asumistuen kohdalla meidän valiokunnan käsittelyssä todettiin ihan suoraan, että sillä ei Juuri mitään äh, työllisyysvaikutuksia tulee olemaan, koska tässä myöskin työnteon kannustimet heikkenee monilla. Tässä... Eikä, eikä unohdeta tästä myöskään sitä, että, että ne veronkiristykset, mitä hallitus on tekemässä, mm. kosket. Oh shit. Pyytään. Oh, Menossa käydä vahinko. Uh. Oh. Mutta niin tosiaan ne, ne viron kiristykset, mitä ollaan tekemässä, koskettaa hyvin pitkälti äm, ainakin tähän mennessä tota, tota, arvonlisäverotusta. Ja me tiedetään kaikki, että arvonlisäverotus, se on kaikille kaikille sama. Kaikki maksaa saman verran arvonlisäveroa, mikä tarkoittaa sitä, että köyhät maksaa suhteessa eniten jälleen kerran. Että, että niin kuin, jos me ajatellaan, että jollain on 10 euroa ja toisella on 100 euroa, ja molemmat maksaisi arvonlisäveroa 3 euroa, niin toisella jää käteen 7 euroa ja toisella jää käteen 97 euroa. Me ymmärretään tosi, tosi helposti, että, että tämä on, jälleen kerran, tämä on veromuutos, joka koskettaa nimenomaan äh, köyhiä. Ei rikkalo ongelma maksaa korkeampaa arvonlisäverotusta. Ne ei miettimään, että mikä on se jauhella mitä tänään raski ostaa. Tämä on tämä on jo. Olli, kuulitko näistä yksityistä sekuritasvankiloista, mitä puuhallaan? Mikä voisikaan mennä pieleen? En ole kuullut. Ähm, voi linkkaa mulle Discordia tai jotain. Vaan siinä suhteessa, että suuri osa näistä veronalennuksista ansiotuloverotuksessa kohdistuu nimenomaan pieni ja keskituloisille. 100 miljoonaa kohdistetaan sinne. Sitten jos ajatellaan opiskelijoiden tilannetta, niin valtion ö, takaukset opintolainoille, niin nehän tulevat nousemaan merkittävästi, eli ei ole pakko mennä töihin, jos siltä tuntuu, että. Tämä... Ei, niin voi ottaa myös lainaa ja sitten maksaa lainaa. Seuraavat 30 vuotta takaisin, mikä heikentää jälleen kerran ihmisen kykyä sitten osallistua yhteiskuntaan ä, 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 hankkimalla palveluita. Lee Anderson, I, I feel you. Tämä niin tää, tää, kun juttelee, tää, tää, kun, tää kun... se, tuntuu varikselta, kun varis viettää aikaa varpusparvessa, sitten tuntuu tältä tarvitsee nimenomaan käyttää aikaa enemmän opiskeluun. Ja jos ajatellaan lapsiperheitä, niin moni lapsisten perheiden lapsilisät nousevat ja samoin myöskin alle kolmevuotiaiden lasten lapsilisät. Mä tiedän, mitä, mitä Li on sanomassa, tai ainakin mä toivon. Lapsilisät, lapsilisien korotus ei ole mikään etu siinä kohtaa, jos tota, tota, ää, äm, leikataan lapsi, mikä, mitä ne on lapsikorotuksista. Onko se Lapsi lapsikorotuksessa? Jos lapsikorotuksesta leikataan enemmän kuin mitä lapsilisä kasvaa, se tarkoittaa jälleen kerran sitä, että lapsiperheitä silti leikataan. Tai niin kuin mä annan Matille 10 euroa, otan sieltä pois 20 euroa se ja miinukselle. Lisät, eli kyllä siellä on myöskin linkattu. kohdennuksia Kiitos. ihan valikoidusti näille. Mä katson tämän jälkeen. Perheille. Jos puhutaan harhaanjohtavasta puheesta, niin oikeastaan tämä lapsilisät on mun mielestä aika hyvä esimerkki. Eli jos on perhe, jossa on alle kolme vuotiaan lapsi, niin tämän alle kolme vuotiaan lapsen niin kannattaa kohdistaa. nousee 26 euroa. Aika jos hyvä Tämä sama perhe, lisäksi, vain? Jos tämä sama... Pit ihan oikeasti. Niinku, kuin, nämä pelkää. Niin kuin, tämä on jotain, mitä tapahtuu jatkuvasti. Et, et, Por Lee Anderson ei ole kerännyt edes vastaamaan. Niin kuin kokkarit on pahimpia tässä. Et, Lee ei ole kerännyt vastaamaan. Ja nämä alkaa jo valmiiksi aukoa päätä. Koska ne tietää, ne tietää mitä se tulee. niinku, Lee on varmaan 40 jotain vanha. Se on ollut politiikassa mukana jo useamman vuosikymmenen tai niin kuin, Puhutaan, puhutaan vuosikymmenistä, whatever kuin pitkä se nyt on ollut. Me tiedetään, millainen esiintyjä se on. Me tiedetään, että, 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 että se on nimenomaan hyvin perinteinen vasemmistolainen. Eli just tämmöinen niin asia pohjalta väittely on jotain, mikä elää syvällä kulttuurissa. Ja, niin kuin, niin kuin, tämä ei ole mitään muuta kuin yrittää saada lean hermostumaan äh, sen verran, että, että lean pointti ei tulisi selväksi. Ja niin kuin se tietää, mikä vastaus tähän on, että, että vaikka, vaikka lapsi lisää korotetaan, se ei poista sitä, että lapsiperheet leikataan silti enemmän. Se tietää, että niin kuin, mä, mä, sitä on, minkä takia lähdetään tälle linjalle. Mä en tiedä, miksi se lähtee tälle linjalle. Sitten, niin kuin, tämä, tämä on automaattisesti tappio. Olisi paljon liian Wikipedian mukaan 36. Okei, okay. ei kai siinä mitään. 36. Okei. Okay. Tota, tota ähm, mä, niin kuin mä minkä takia lähtee tälle linjalle. Lähtee linjalle, että meidän on pakko leikata, meidän on pakko leikata, niin kuin se oli se, milloin aloitettiin. Ja nyt sä yrität esittää, että itse asiassa ei me leikatakaan. Sä tiedät, että sä hävit tämän väittelyn. Oma Tämä perhe on pienituloinen perhe, jossa aikaisemmin saatiin työttömyysturva lapsikorotus, joka nyt siis poistettiin eilen niin tämä lapsikorotuksen poiston vaikutus heille, jos on vain yksi alle 3-vuotias lapsi, on 150 euroa. Mm. Ja ajatus, Eli tässä ja se, että ihan reippaasti menee... Okei, okei, okei. Leijona, leijona näytä hampaat. Yeah. Jää miinuksen puolelle näiden kaikkien pienituloisimpien perheiden osalta. Ja samaten tämä, mihin viitataan tässä näillä ansiotuloverokevennyksillä, niin joo keskituloiset esimerkiksi ja saavat lisää saavat sen sijaan saman ne pienipalkkaiset myös. työntekijät jotka eivät hyödy teidän ansiotuloverokevennyksistä johtuen siitä että jos on kovin pienet palkkatulot niin ei makseta juurikaan veroja muutenkaan, ja se verokevennyksen vaikutus jää hyvin marginaaliseksi, tai se ei vaikuta ollenkaan. Sen se, se asumistuen tautta, poisto vaikuttaa lapsi kolotus. satojen eurojen edestä monien pienipalkkasten Asumistuesta haluan kyllä tuoda sen esiin, että esimerkiksi vuonna 2022 Kelan puolelta maksettiin 2,5 miljardia asumistukia. Tänä vuonna niitä mm. vähennetään 117 miljoonaa ja tämän kauden loppuun mennessä yhteensä 350 mm. miljoonaa. Niin eikö sillä laskuopilla, mikä koulussa on opittu, niin jää kuitenkin jäljelle jotakin myöskin sinne asumistekin? Mä, ei... mä, mä, mä en ole ikinä nähnytkään tota naista. Se on mitä kokoomuksen varapuheenjohtaja tai jotain mikä ikinä olikaan. Mutta niin onpa, onpa jotenkin niin kuin epävarma niin niinku, niinku, tulee, tässä vielä niinku, TikTok live nuoriso. Niinku, niinku just että, et, et sä oot niin epävarma, että sä yrität ylikompensoida sitä olemalla niinku, tommonen, niinku, ä, niinku, sä oot tosta, niinku, mitään muuta irti kuin, että sä oot vittumainen. Niinku, sä, siis, tiedät, että, että, et lapsiperheeltä leikataan. Minkä takia sä esität, että et lapsiperheeltä ei leikattaisi? Niinku, tai, tai, tai ylipäätään on jotain semmoista, mihin Hallituspuolueiden jäsenet ei edes ole syyllistynyt. Niin kuin, että, että, toki toki niin kuin retoriikkaan kuuluu se, että ei ne ole välttämättä todellisia leikkauksia tai leikkaaminen on merkittävämpää kuin se, että, että, että panostettaisiin tai että, että, että jätettäisiin tuet koskematta. Mutta niin että, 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 tämä esittää ihan tosissaan, että mitä leikkauksia ei olla edes tekemässä, vaikka se aloitti tämän sanomalla, että, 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 että kyllä me joudutaan leikkaamaan. Onpa niin kuin jotenkin, niin kun mä, mä, mä olen pöllämystynyt. Meidän laskuopin ero on se, että mä katson myöskin ihmisten näkökulmasta niitä vaikutuksia. Ja me tiedetään, että nämä nyt tehdyt heikennykset esimerkiksi asumistukeen tulee tarkoittamaan sitä, että moni esimerkiksi työssä käyvä menettää sen asumistuen kokonaan. Johtuen Kuitenkin niistä tiukennuksista, mitä pitää mielessä. jos halutaan, 2 jos halutaan vähentää pottia. sitä pottia, mitä valtio kokonaisuudessaan käyttää asumistukeen. Niin Silloin olisi siis, suuri ja se on kymmenessä vuodessa. <laughs> on, niin ihan oikein se puhuu koko ajan päälle. Niin miten paljon voi pelottaa? Ymmärretään se, että päälle puhuminen retorisena keinona on ihan validia silloin, kun sulla on syy sille. Mutta sä et voi puhua päälle vaan sen takia, että sä et halua kuulla, mitä toinen sanoo. Et, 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 niin me ollaan tilanteessa, missä Li yrittää vastata koko ajan. Se rakentaa sen pointtia. Se. Ja sä puhut koko ajan päälle. Ja sitten porukka katsoo kokoomusta ja on silleen, se talouspoliittinen guru ihan oikeesti. Puhutaan niin me ollaan nimenomaan just siellä, missä kokoomuksen pitäisi loistaa, eli talouspolitiikka. Ja, ja niin kun, niin kun sä et kykene antaa vasemmistolaisen edes puhua, koska se pelkäät vastausta niin paljon. Lähes silloin olisi syytä ennen kaikkea keskittyä siihen, että me saadaan kohtuuhintaisia vuokra-asuntoja lisää, koska se syy, minkä takia asumistuen kustannukset nousee. Johtuu siitä, että asumisen hinta on Suomessa niin korkeata, että näissä pienipalkkaisissa Kyllä, ammateissa... ja osittain juuri asumistuki on vienyt sitä ylemmäs Ei ole! Valitettavasti... Ei ole! Ei ole! Ei ole! Tämä on tutkittu. Tämä on tutkittu. Kokoomus on myöntänyt, että ei asumistukeen leikkaamalla ei lasketa vuok vuokri vuokrien hintoja. Kokoomus on myöntänyt sen hallituksessa ollessaan. Kokoomus on myöntänyt sen kokoomus väitti tätä vaalikaudella. Nyt hallituskaudella kokoomus on sanonut, että ei se pidä paikkansa, tämä on vaan säästötoimi. Kokoomus on itse sanonut tämän. Ja nyt meillä on täällä kokoomuslainen sanomassa, että, että sillä me saadaan vuokra tallennettu, ei pidä paikkansa, tutkitusti ei pidä paikkaansa, ja kokoomus on myöntänyt sen. Miten meillä voi olla kokoomuslainen edelleen sanoa, mitä? tämä hallitus samanaikaisesti, kun se leikkaa asumistukea, niin se heikentää myöskin tätä kohtuuhintaista vuokra-asuntotuotantoa. Eli tämä yhtälö painetta on hyvin mahdoton ymmärtää. Kiitoksia, kiitoksia, tästä keskustelusta. Mennään nyt vielä vähän enemmän niihin, niihin vaikutuksiin. Hallitus perustelee muun muassa... Mitä tapahtuu? Miksi tämä meni tämmöiseksi? Kannustin, kannustinloukkujen poistamisella. Otuuko tämä siitä, että kun mä aloin selaamaan, onko se tämä, tämä tummatausta Minkä mä olen laittanut? Onko se se, mikä aiheuttaa ongelmia? Ota tumma teema pois. Ja työllisyyden lisäämisellä Kyllä. näitä toimia, niin tässä työllisyys, vähenevätkö tässä kannustiloukut? Aloitetaan no, taas hallituksen puolesta. Tavoite on tietenkin, että lisätään työllisyyttä. Että meillähän on tässä hallitusohjelmassa. Ää, sinisenä linjana tämä ä, työn määrän lisääminen ja se, että ihmiset kannustetaan tekemään töitä ja siihen kuuluu tietenkin useita elementtejä. No niin, täällä. Täällä. vatt tutkimus. Asumistuen korotukset eivät nosta tuen saajien maksamia vuokria. Asumistuki ei nosta vuokria. Tämä on jotain semmoista, mikä ollaan tutkittu. VATT on tutkinut tänne. Kokoomus on, niin kuin, Vasemmistopuolet on viitannut jo useamman vuoden tähän tutkimukseen, ja nykyään kokoomuskin viittaa tähän samaan tutkimukseen. Tämä on vain jotain, mikä ei vaan pidä paikkaansa. Tämä on jotain, mikä ei vaan pidä paikkaansa. Jotain sellaista, mistä, mistä, mistä myös kokoomus on samaa mieltä. että, että joo, itse asiassa tämä on validi. Kokoomus valehteli tästä vaalikaudella, koska on kannattavampaa valehdella kuin olla rehellinen luonnollisesti. Jos halutaan leikkaa asumistukiin, niin on paljon parempi perustella se jollain semmoisella, mikä kuulostaa tosi hyvältä. Um, Mutta kokoomus on myöntänyt tämän. Hallitus on myöntänyt tämän. Nyt meillä puhuu kokoomuksen kansanedustaja, joku mikäliä olikaan, joku superekspertti kaikessa, ekonomi, pii ja kauma. On, niinku, niinku, onpa hävytöntä. Ja se, mikä tässä ei ehkä ole tullut vielä mainittua, niin on se, että esimerkiksi työttömyyskassoille on tulossa tänä keväänä. Se on tulossa Olli, mikä sun ehdotus on perustulolle? Mä en ymmärrä sun kysymystä. Tänä keväänä eduskuntaan käsittelylaki, laki, jossa työttömyyskassat pystyvät tarjoamaan työvoimapalveluita asiakkailleen. Ja itse ainakin ekonomina ajattelen sillä tavalla, että Kyllä, jos, joskus jään työttömäksi ja olen ollutkin monta kertaa työttömänä, niin Luuseri, menisit töihin. Niin silloin minua varmasti pystyy oma kassani palvelemaan paljon paremmin kuin TE-toimisto, joka ei tunne työllisyystaustaa niin hyvin. Ja sama koskee muita kassoja. Se on minusta todella hyvä parannus, mikä tähän on tulossa. Mitkä ne on ne työllisyysvaikutukset kautta kannustinloukkoja vähentävät vaikutukset? Niin kokonaisuudessaan hallitusohjelma sisältyy... Siis että miten se toimisi? Niin no, as, puhutaan, puhutaan perustulosta. Se vaan maksettaisiin joka kuukausi jokaiselle kuukausi, joka suomalaiselle, joka on tuki oikeutettu. Oli kaikki, me puhutaan tässä todennäköisesti yli 18-vuotiaista. Maksettaisiin... Varmaan tässä niin kuin varmaan joudutaan hienosäätää sitä, jos 18-vuotias asuu kotona edelleen, niin ehkä... ehkä tuen määrä, tuen määrä ehkä olisi, tai tulon määrä olisi ehkä matalampi, en mä tiedä, whatever. Ei silloin niin väliä. Vaikka se maksettaisiin takaisin, niin sitten se vaan verotettaisiin. Niin, 18-vuotiaalta, no whatever, okei, okay, ihan sama, en mä, en, niin kuin, sit mä se, se, on, alkaa olla hiuksen halkumista, jotain semmoista, niin kuin, mitä mun ei tarvitse tehdä. Mutta niin yleisesti vaan, että, että, ver, perustulo maksettaisiin ja, ja tota, ä, äm, progressiivisesti verotettaisiin pois. Että, että ne, joilla on niin kovat tulot, että ne ei tarvii sitä, niin no sitten se vaan menee verojen mukana. Ei se olisi sen kummempaa. Se olisi hyvin simppeli ja, ja meidän nykyiseen kelajärjestelmään verrattuna tosi, tosi, tosi halpa. Että, että ymmärretään, että Kelalla menee helveti paljon resursseja siihen, että, että, jatkuvasti ollaan vääntämässä uusia, tota, tota, jatkuvasti ollaan vääntämässä ää, äm, Uusia päätöksiä, niitä ollaan, niitä ollaan jatkuvasti tutkimassa, että, että kuka on niihin oikeutettu. Sitten maksetaan, maksetaan ekstraa siitä, että, että, että tulee valituksia tai joudutaan lähteä uudestaan käsittelemään. Jotkut tukimallit on sellaisia, että niitä joudutaan käsittelemään kuukaudesta toiseen uudestaan. Se on jotain, mihin palaa niin kuin helvetin paljon rahaa. Puhutaan niin kuin, niin kuin, niin kuin kela, kela järjestelmä on niin kuin äärimmäisen byrokraattinen, mikä on kallista joku onko joko työkuntoinen, minkä takia se saa tätä tukea, minkä takia se saa tota tukea. Niin perustulo vaan tarjoaisi nimenomaan meille sen sosiaaliturvapohjan halvemmalla, ja se voitaisiin vaan verottaa pois. Se on jotain semmoista, niin kuin mistä, minkä, mitä, mitä vasta, minkään puolueen ei pitäisi taistella. Kokoomuksenkin pitäisi olla perustulon kannalla, niin kuin progressiivisesti verotettavan perustulon kannalla. Se on kustannustehokas ähm, ja tutkitusti kannustaa enemmän työntekoa kuin meidän nykyinen sosiaaliturvajärjestelmä. Meidän nykyinen sosiaaliturvajärjestelmä, joka on tutkitusti kannustin loukku. Että perustulo olisi paljon simppelimpi ja halvempi. Paljon paljon halvempi. Kymmenen tuhansien myönteiset työllisyysvaikutukset, jotka on laskettu valtiovarainministeriön toimesta ja sisältyy suuria säästövaikutuksia. Keinoista voi tietenkin keskustella, miten, miten, niitä käytetään, mutta en ole tähän mennessä kuullut vielä vasemmisto yhtään toimea, jolla säästettäisiin mitään tai lisättäisiin yhtään työpaikkaa. Eli nyt tähän arvostelun päälle olisi mukavaa kuulla, sitten, että kuinka ne asiat sitten tehtäisiin, että saataisiin vaikka 100 000 ihmistä töihin tai miten säästettäisiin 6 miljardia euroa rahaa. Tai... Eväksi vielä tämä hallituksen näkemys. Mitkä on ne... Ja jos se kuitenkin saa sen tuen, koko mainitsemassa prosessi on valtiolle tappiolla, niin joo joo, siis ymmärretään, että Kelan koko pointti on olla tappiolla. Niin Kel Kela muuta teekään kuin on tappiolla. Kelaan menee valtion kassaa helvetin paljon. Totta kai se maksaa sosiaaliturvaa, niin sosiaaliturva maksaa. Se, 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 ei ole ilmasta tietenkään. Mutta niin siihen päälle, että se maksaa itsessään, itsessään maksaa tukien maksaminen. Niin, niin, sen lisäksi meille myös maksaa järjestelmän ylläpitäminen, joka on tosi monisyinen. Se on hyvin, e, e, tota, tota, e, hyvin paljon eri... eri tota, tota um, puhutaan, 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 Kelan kohdalla, meillä täytyy olla siellä puhelinneuvonta, meillä täytyy olla siellä tota, tota, nämä, jotka tekee eri, eri tota, päätöksiä, Um, alalla niin riippuen. Jotkut tekee työttömyysturvaa, jotkut tekee tota, tota, um, toimeentulotukea, jotkut tekee eläkkeisiä. Meillä on kaikille näille on omia työntekijöitä, niin kuin oma työntekijä haaransa. Um, samaan aikaan meillä on ihmisiä, niin kuin yli 40 prosenttia suomalaisista nostaa tukia, mikä tekee sitten kalliimpaa. Monet tuet on tosiaan semmoiset, että niitä joutuu hakemaan. Um, joudutaan, joudutaan hakemaan, kuukausittain uusi perustoimeentulotuki on yksi semmoinen, työttömyysturva on ainakin ollut semmoinen, tota, tota. ja sitä aina joudutaan tekemään näitä tarkastuksia, ja kun sun tulot muuttuu, sä ilmoittamaan sun uudet tulot, sitten joudutaan taas tarkastaa ja joudutaan taas tehdä uusia päätöksiä, lähteä taas uudestaan maksamaan ja ymmärtää pelkästään, että Kelan paperi, paperipostiikin menee itsessään helvetin paljon. Perustoimeentulotuki veisi koko tämän paineen pois. Ei olisi tarvetta tehdä mitään näistä. Kaikki tämä maksaa. Kaikille näille ihmisille joudutaan maksaa myös palkka. Niin kuin, niin kuin meidän kelajärjestelmä on niin järkyttävän ä, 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 kustannus, kustannustehoton. Siihen menee niin paljon rahaa, jotta joku sellainen, jonka voisi hoitaa hyvin automatisoitusti. Se, niin se, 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 se olisi niin paljon halvempaa, vaan maksaa ihmisellä verottaa se pois. Se niin paljon halvempaa. Ne työllisyysvaikutukset, jotka näillä työttömyysturvan ja asumistu... Se on myös tosi ikävä tuon hakijakohtaan. Kaikki mieluummin käyttää sanaa johonkin tuottavaan. Siis nimenomaan. Se ei palvele, niin kuin meidän tukijärjestelmä ei palvele tosissaan ketään niin hyvin kuin mitä perustulo palvelisi. Ja niin kuin me ollaan ihan oikeasti, meidän tämän hetken sosiaaliturvan rakenne on semmoinen, että kyllä voi olla kannattamatonta ottaa töitä vastaan. Se on meidän kannustinloukkujärjestelmä. Perustulossa ei ole kannustinlokkku. Kaikki työ, mitä sä teet perustulon lisäksi, on sulle vain plussaa. Ja sit sulta lähdetään verottamaan sitä pois. Veroin maksaminen kuitenkin on meille aika standardi juttu. Me katsotaan, mikä meidän veroprosentti on, ja sen mukaan maksetaan joka kuukausi meidän tuloista tai useamman kerran kuukaudessa riippuu, riippuu ää, äm, miten, miten, miten sulle maksetaan palkkaa. Mutta niinku me ollaan kaikki totuttu siihen, että me vaan maksaa tietty veroprosentti. Se ei olisi kovin monimutkaista. Tuen leikkauksilla. Minkä lisäksi perustulo tutkitusti parantaa mielenterveyttä ja parantaa ihmisten ää, äm, niinku, niinku yleistä, yleistä, niinku parantaa ihmisen elämän laatua. Just sen takia, että siihen ei liity se, että se joudut jatkuvasti kalastelemaan ää, tulonlähteitä. tulon lähteitä mikä niin kuin itsessään pitää ihmisen enemmän työ, työ, työkuntosena. Ja sen takia, kun sä voit hakea myös niitä pikkutöitä, pätkätöitä, niin sä myös pysyt todennäköisesti jälleen kerran paremmin työkuntosena, koska sulla on pääsy työmarkkinoille semmoisella intensiteetillä, mikä sulla on mahdollista. Että jos joku on ollut kaksi vuotta työttömänä, ja sille sanotaan, että et hae koko aika työtä. Tosiasia on, että kaksi vuotta työttömänä oleva ihminen ei välttämättä ole kykenevänä tekemään täysviikkoista työtä. Et, et, et siinä kohtaa olisi parempi, että voitaisiin aloittaa vähän jostain vähemmästä. Kokonaisuudessa puhutaan kymmenistä tuhansista työpaikoista. Pari viikkoa sitten valtiovarainministeriön arvio oli, että yli 70 000 saataisiin päätösperäistä työpaikkaa. Ja se on tietenkin se tavoite. Ja silloin kun tätä hallitusohjelmaa tehtiin vuosi sitten, niin, niin tavoitteena oli 100 000 työpaikkaa, uutta päätösperäistä työpaikkaa tällä hallituskaudella. Eli se on tietenkin meidän pyrkimyksemme tässä. Pitää siis Tämä ei liity mitenkaiessa ja tulin vasta. Tarviin vähän motivointia oman ahdistuksen keskelle, joten. Onko täällä muita adhd ihmisiä jotka välttelee velvollisuuksia sen viesteihin vastaamista? Olisiko vinkkejä, miten selviitte elämässä vai pitäisikö vaan luovuttaa? Luovuttaminen ei ole ikinä hyvä ratkaisu. Luovuttaminen ei ole, niin kuin jos mietit mietit, Välillä voi olla mukavaa luovuttaa vähän, mutta niin kuin pitkällä tähtäimellä ei ole kannattavaa. Mä en itse ole ADHD-ihminen, mutta mä silti välttelen velvollisuuksien tekemistä, täyttämistä, toteuttamista. Esim. viesteihin vastaaminen on jotain, missä mä oon tosi huono. <loputtaa> luovuttaa ei kannata. Se on, se on niin kuin, niin kuin, siinä kohtaa ollaan vasta, alka, siinä kohtaa vasta lähetään alamäkeä kaikki hallituskauden aikana tehtävät sosiaaliturvaleikkaukset, koska nämä eilen voimaan astuneethan eivät ole suinkaan ainoat, vaan tämä on vasta alkusoittoa. Ja niistä tosiaan tästä asumistuesta on todettu ihan hallituksen omassa esityksessäkin, että ne työllisyysvaikutukset siinä ja vähäisiksi. Se on ennen kaikkea säästölaki, sillä ei siis tavoitella työllisyysvaikutuksia, vaan ennen kaikkea vain säästöjä. Ja se johtuu siitä, että kun hallitus nyt sanoo, että kaikki pitäisi mennä koko aika töihin, kertomatta mistä kaikille sitten löytyy niitä kokoaikaisia työpaikkoja. Se on totta, koko aika, niin kuin, niin kuin, koko, koko, päivä, koko, aika työ, koko mikä se on? koko aika on jotain semmoista, niin kuin, mitä, mitä meillä ei enää samalla tavalla löydy meidän nykypäivän yhteiskunnasta kuin mitä löytyi 50 vuotta sitten niin, kuin, niin kuin työmarkkinat on tänä päivänä hyvin pirstaloitunut ja työnantajat yrittää päästä mahdollisimman halvalla ja halvemmalla, halvemmaksi tulee monesti palkata ää, osa aikasi. Tähän on ratkaisuhan tähän on, että, että osa-aikatyöläisen pitäisi vain ottaa ää, muita osa-aikatöitä ja, ja, tota, Ainahan se on mahdollisuus, että tekee kahta työtä tai kolme työtä, aina se on mahdollisuus, mutta niin lähtökohta silti on se, että et, et, et varmaan pitäisi pystyä tulemaan toimeen sillä työllä, mitä tekee, ja, ja niin osa-aikatyöläinen... Osa-aikatyöläinen on silti jotain, me tarvitaan osa-aikatyöntekijöitä. Kysymys on enemmän siitä, että mitkä on meidän työmarkkinoiden säännöt. Niin pitkään kuin meillä niin, niin suurelta osin tarjotaan osa-aikatyötä niille, jotka on taloudellisessa ahdingossa, niin me, me ei voida ratkaista ongelmaa vaan sanomalla, että me ei kokoaikatyöihin, koska niitä ei ole kaikille tarjolla. Niin kun poistetaan suojaosat asumistuesta ja työttömyysturvasta, niin samanaikaisesti myöskin heikennetään kannustimia tehdä osa-aikaisesti tai keikkatöitä. Eli tässä on myöskin tämmöisiä työllisyyttä heikentäviä elementtejä mukana. Olivat, ja jos mä saan jatkaa, jatkaa, tästä, niin viime hallituskausi kun päättyi, se päättyy tilanteeseen, jossa meillä oli historiallisen korkea työllisyysaste. Siis korkein, mikä oli mitattu muistaakseni noin kolmeen vuosikymmeneen tässä maassa. Sen jälkeen, kun tämä hallitus on aloittanut, niin tämä on ollut pelkkää laskusuhdetta koko ajan. On niin menetetty työpaikkoja, menetetty työllisiä siitä, mikä oli se tilanne, kun edellinen hallitus siis? Ja Sä minun te... mielestäni te... niin se, osoittaa... se osoittaa sen, että pelkäästä paljon ihan oikeasti. Niin tämmöinen turhan tämmöinen turhanpäiväinen nokkiminen ei oikeasti ole mitään muuta. Niin tämä on jotain, jotain, mitä epävarmat kiusaajat tekee koulussa kanssa. No, ne, niitä on pakko hyppää väliin, koska ne pelkää, että, että joku, joku heittää sen todellisen todellisen vastauksen, mikä näyttää sen, että olet oikeasti vain ujo pikkupoika. En, että on mahdollista edistää työllisyyttä myös inhimillisin keinoin, no, panostamalla esimerkiksi koulutukseen, mikä tehtiin Miksi, pano, mitään, viime kaudella. Miksi ette panostaneet viime kaudella koulutukseen? Valitettavasti oli, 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 oli. tällä kaudella hallitus on esimerkiksi lakkauttamassa aikuiskoulutustuki, joka oli, oli. on Teidän vaihtoehtoinen niiden säästöille ja koulutusvaihtoehtoille. keskeytän tämän puheen. Tässähän on tietysti totta, että viime hallituskaudella oltiin tosi korkealla, mutta suhdanteilla on myös tekemistä näitä asioita. Muistatteko te miten paljon kokkarit ja persot? olisi siitä, kun Sanna Marin välillä korotti ääntä ää, tota, tota, eduskunta, eduskunta, tota, eduskuntavaalitenteissä. Et, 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 just noin noi, noi vassarit, että nämä aina vaan huutaa päälle. Lee Anderson on yksin täällä ainoana vasemmistolaisena. Ja nämä kaksi oikeistolaista tässä huutaa sen päälle Koko ajan. Koko ajan. Niinku onks yhtäkään pointti, minkä se on saanut tehdä ilman, että sen päälle ollaan huudettu. Tämä on niinku, niinku nimenomaan, tää on just sitä niinku, että et, et, et tämmöinen on ok silloin, kun se tulee omasta leiristä. Mutta silloin, kun Sanna Marin korottaa ääntä, niin ei, se menee liian pitkälle. <laughs> Sanna Marin sen tää korotti ääntä syystä. niinku se on, että mitä tulee niihin tenteihin, niin, niin tota... Um, ja te, kun me tiedetään kontekstissa nyt tämän päivän tota, ää, hallituksen politiikka, niin mä en usko, että Sanna Marinilla oli kertaakaan aiheetonta korottaa ääntä siitä, että, että jonkin kysymykseen ei vastattu tai, tai jostain, jostain, jostain aiheesta puhuttiin vilpillisesti. Mutta tämä on sitä, että, että yksi ihminen on kahta vastaan, niin 100 prosenttia se on kahta vastaan. Nää vaan huutaa koko ajan päälle. Aikaisemmin, okei, okay, ne puhuu päälle, nyt alkaa ihan huutaa jo. Että on kyllä. Kanssa. Se, mikä tässä on, niin... Mun pitää näyttää tämä yhdelle kokkarille, kokkariläheiselle, joka valitti, kuinka naiset kiljuu muiden päälle. Joo, siis, siis erona on se, että kun vasemmistolaiset korottaa ääntä, niin ne korottaa ääntä, koska ne on aggressiivisia. Um, kun nämä korottaa ääntä, niin se johtuu siitä, että ne uhriutuu. Mitä itse tekisit paremmin? Niin tuo koko pointti tuolla on. Mitä itse tekisit paremmin? Sille niin, no... Kuten tässä päästiin, päästiin, jo huomauttamasta, niin tosi asia on, että Sanna Marinin ä, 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 äm, huulipunahallitus, mikäli ei olikaan, olikaan lempinimeltään, Ähm, paran Suomen työllisyyttä. Jotain sellaista, mitä tämä nykyinen hallitus ei ole kyennyt vielä tekemään, eikä meillä ole näyttöä siitä, että sitä kyettäisiin tekemään muutenkaan. tässä kohtaa, on, tässä kohtaa niin me voidaan todeta, että toisella puolella lainoista on ne näytöt tällä hetkellä. Myös mietityttää tässä näissä uusimmissa äh, leikkauksissa on se, että tosiaan se suojaosa poistuu. Että aikaisemmin kun sai tienata sen kolmensa, Tämä on se, mikä minua kypsyttää niitä politiikassa puolinen toisin. Miksi ei voida käydä dialogia asiallisesti ja pyrkiä ratkaisemaan asioita niin kuin aikuiset ihmiset? Kaikki kuitenkin haluaa vain Suomen parasta. Niin, mutta J.K. ei kaikki halua Suomen parasta. Jotkut haluaa oman lähipiirinsä parasta. Niin me puhutaan täällä, puhutaan täällä siitä, että nämä valehtelee, etenkin tämä täällä nyt, Pia joku, on valehdellut nyt aktiivisesti asioista, mitkä heikentää as äh, äh, niin kuin, heikentää nimenomaan suomalaisten asemaa ja kykyä toimii yhteiskunnassa. Ei me voida sanoa, että kokoomus haluaa vain Suomen parasta, koska kokoomuksen tapauksessa me puhutaan siitä, että Suomen paras, ehkä siinä mielessä, että Suomi on hyvä investointikohde, mutta se on jotain sellaista, mikä heikentää äh, äh, niin kuin, välittömästi ja välillisesti myös nimenomaan sen köyhän ja perusduunari, lapsiperhe suomalaisen arkeen, elämää. Ei silloin voi sanoa, että yritetään parantaa suomalaisten asiaa, jos niin iso suomalaista niin iso suomalaisista kärsii sataa ilman, että esimerkiksi työttömyysturva laski, niin nyt ei saa. Ja tämä ei tietysti niitä ihmisiä, jotka teki tätä niin välttämättä kannusta. Tähän töihin. haluaisin todeta Joo. sen, koska itsekin olin neuvottelemassa juuri mm. tässä pöydässä että pitkään mietimme tätä työttömyysturvan suojaosaa, joka siis korona-aikanahan se nostettiin 500 euroon ja siellä oli myönteisiä vaikutuksia, ihmiset ottivat vastaan töitä, mutta, mutta nyt on huomattu, että itse asiassa se kannustinloukku on on kohdistunut juuri siihen kohtaan, missä se suojaosa saavuttaa maksimin, eli siihen 300 euroon. Eli ihmiset eivät välttämättä sitten enää tee enempää töitä kuin juuri sen suo, suojaosan verran. Ja sen haluan vielä todeta, että itsekin olen ollut tämän suojaosan kannattaja. Ja nyt haluamme sitten seurata tällä hallituskaudella, että mitkä sen vaikutukset ovat. Ja vaikka sitä sellaisenaan ei ole kirjattu hallitusohjelmaan, niin me. Kyllä varmasti palaamme tähän, mikäli huomaamme, että, että sen vaikutus on enemmän negatiivinen kuin positiivinen. Jälkeen Jälkeen, sen, välillä... sen verran, sen verran sanota, niin että nyt... olen ymmärtänyt, että kun se suojaosa korotettiin... Tietysti... Tästä nyt ei oikein pääse muuhun kuin siihen, että, että säkin just totesit, että kyllä suojaosuuden, suojaosuus tarkoittaa sitä, että ihmiset menee töihin. Se nyt on ainoa, mitä sä sanoit. Että, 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 että joo, itse asiassa kyllä mekin ollaan huomattu, että suojaosuus kannustaa työntekoon. Niin kuin se, mikä niin kuin oli, että se kannustaa siihen rajallisesti, Sille joo, toki, mutta se on silti parempi, että että työikäinen ihminen tekee töitä kuin että se ei tee töitä. Jos me halutaan ajatella, että sillä olisi kyky olla edelleen toimiva osa yhteiskuntaa tulevaisuudessakin. Että et, niin joo, kyllä, suojaosuus, suojaosuus toimii rajallisesti. Sen takia vasemmistopuolueet ei kannata pelkkiä suojaosuuksia, vaan perustulojärjestelmää. Koska perustulojärjestelmä on ikään kuin suojaosuus vedettynä ekstriimiin. Et, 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 me puhutaan tilanteesta, missä sä voit tehdä tasan tarkkaan niin paljon töitä kuin sä haluat, ja sä et kärsi siitä. Että et, niin niin, et, et, Lee Li Anderssonin niin johtopäätös ole, että tai niinku kenenkään muunkaan vasemmistolaisen johtopäätös ei ole, että suojaosuudet ratkaisee meidän -ongelman. Se vaan helpottaa sitä. Mutta ei se ole viimeinen askel. Että et, niin, no, just totesit, että suojaosuus on, on, hyödyllinen, mutta siitä huolimatta se leikataan pois. Et, mm. silloin korona-aikana 500... Kokoomuksessa on noit mätiä munia, on samaa mieltä, mutta valtaosa suomalaisia ihmisiä yrittäjä YMS, niin mä tiedän, on jokaisessa puolueessa. Mä oon, sitä, mä oon samaa mieltä siinä, kinda, että, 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 että keskivertokokoomuksen äänestäjä ei ole. äänestäjä ei ole ongelma. Se ei ole se, joka ajattelee, että, että kaikki minulle ja ei mitään muuta kenellekään muulle. Mutta niin kun me puhutaan politiikasta, niin kuin päiväpolitiikasta, missä nimenomaan puhutaan poliitikkojen toiminnasta, poliitikkojen mot motivaatio moti motivaatiosta, whatever. Um, siinä kohtaa kokoomus on hyvin tota, tota, um, Oma, oma piirivetonen puolue. Ja niin kuin on toki monet muutkin puolueet, ähm, mutta niin tämä on jotain sellaista, mikä keskittyy enemmän oikeistopuolueisiin, koska oikeistopuolueella on paljon, paljon tota, tota, tällaisia korruptioon meneviä kontakteja. Toki niitä löytyy muistakin puolueista, mutta kokoomuksesta eniten. Kokoomus ajaa kuitenkin eniten nimenomaan rikkaan asiaan. Tänä päivänä Persut tekee sitä hyvin samaa tahtiin myös. Uh, Mutta mitä tulee äänestä, ei äänestä on asia erikseen. Äänestä on ihan perusihmisiä. Ja kaikki äänestäjät on nimenomaan tämän puoluepropagandan, uh, um, niin kuin ei ole tämän puoluepropagandan ulkopuolella. Moni äänestää kokoomusta, ajatelee, että kokoomus oikeasti parantaa meidän talou talouden. Mikä niin kuin, mä kysyisin vaan, että missä meillä on näyttö siitä. Kokoomus on ollut viittavalle jokaisessa hallituksessa koko tämän ajan, kun me ollaan vaan jatkuvasti otettu lisää lainaa. Kokoomus on ollut mukana tekemässä merkittäviä leikkauksia. Työllisyystilanne ei siitä huolimatta mitenkään erityisesti parantunut. Suomalaiset on edelleen velkaa on otettu lisää. tämä että, että on vain jotain, mistä, mistä, äänestäjät, ikävä kyllä, niin kuin äänestäjät ikävä kyllä kuulee tämän ja ajattelee, että, että niin näillä nyt on suomalaisen etu niin kuin suomalaisen etu nimenomaan mielessä, vaikka siitä ei ole kyse. Niin lisääntyy yllättävän paljon tarjunta työpaikoista, joista maksettiin juuri se 500. Miksi se sama päätös vasemmalla? Ihan vain sen takia, että vasemmistolaiset on periaatteellisesti ihmisoikeuksien tasa duonareiden puolella. sen takia se sama ei pädä samassa määrin vasemmistopuolueisiin. Vasemmistopuolueissa poliitikot on monesti ideologisia Lee Andersonin tavalla. Lee Anderson on yksi näistä jota jota kattoja voi ajatella, että se ihan tosissaan pyrkii ajamaan Suomen kansannetua. et, et, et Nämä on, on ihan puhtaasti ideologiakysymyksiä. Jos jossa ideologisesti kannatat trickle-down ekonomiaa, äh, ekonomia, niin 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 talouspoliittista teoriaa, niin me ollaan siinä kohtaa tilanteessa, missä sä alat kyllä nimenomaan enemmän ä, äm, Investoida sun omaa aikaa ja vaivaa sen eteen, että, että rikkaat menestyy. Toisin kuin sitten taas vasemmistolaiset, äm, vasemmistolaiset poliitikot myös kannattaa nimenomaan periaatetasolla sitä, että, että ä, äm, äm, ä, valtion talouden nousu on peräisin siitä, että, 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 että keskiverto kansalainen pystyy tuottamaan, keskiverto kansalainen pystyy navigoimaan. Ä, äm, Yhteiskunnan rakenteiden puitteissa menestymään ja näin ollen voimaan paremmin pitämään huolta omasta lähipiiristä ja maksamaan myös niitä veroja. Et, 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 nämä ovat on, on hyvin pitkälti periaateeroja ja, ja tota, um, niin talouspoliittisen ideologian eroavaisuuksia, mitkä siihen ajaa. Se ei, se ei, se ei tarkoita sitä, etteikö vasemmistopoliitikot voisi olla korruptoituneita tai ajaa ennen kaikkea omaa etuaan. Etenkin kun me hypätään SDP ja katsotaan, mikä on SDPn tapa toimia, niin kyllä me huomataan Sanna Marinista, että Sanna Marin ajaa ennen kaikkea omaa etuaan. Ei, ei se ole ei, niin kuin se, että et sä hyppää, tota, um, mikä, mikä tämä foundation nyt olikaan nimeltään, mutta kuitenkin puhutaan, puhuta foundationista, jonka on perustanut Irakin sotaa kannattanut, ähm, Irakin sota kannattanut pitkän linjan amerikkalainen poliitikko ähm, ja, ja, foundation tekee, tota, tekee, tekee yhteistyötä ja Saudi-Arabian järkyttävän huonoa ihmisoikeustilannetta, tilannetta, Sanna Marinin kohdalla esimerkiksi me huomataan, että, että et, kyllä ennen kaikkea ajatus on siinä, että mitä, miten minä itse pääsen hyötymään. Mutta se ei poista myöskään sitä, että Sanna Marinin hallituksen toiminta on ollut pitkälti positiivista Suomen kansalle. Et, niin ku, et, et, et vaikka, vaikka sä ajaisit omaa etuas vasemmistopoliitikkona, niin pitkään kun sä pysyt vasemmistolaisissa periaatteissa, niin se edelleen palvelee kansaa. Ja sitten kun se putosi 300, niin työpaikkatarjonta siirtyi siihen 300, eli kyllä sillä eli on on. Siis valiokunnassa, mä istun itse siinä valiokunnassa, joka on käsitellyt näitä sosiaaliturvallisuuksia. Tony Blair Institute for Global Change, kiitos. Esityksiä ja, ja, siellä tuotiin esille, että ainakin nykyisen tutkimustiedon valossa näyttää siltä, että tämä 300 euron suojaosa, joka siis aikoinaan otettiin käyttöön 2014. No nyt, nyt vedetään mutkia kyllä suoraksi. Luulin, että tätä tekisi vain persut, mutta näköjään Ollikin osaa. Mihin toi kaivikko liittyy? Mitä mä sanoin? Hallituksessa, jossa, jossa kokoomus oli pääministeripuolue, että se on se lisäsi osa-aikaista työskentelyä vähentämättä koko päivätyötä. Eli sellaisia vaikutuksia on pystytty niin kuin laskemaan siitä, kun se otettiin käyttöön. Ja totta kai se tavallaan riski tässä nyt sitten on se, että osa-aikatyö vähenee ilman, että se näkyy koko aikatyön vastaavana lisääntymisenä. Se on hyvä kuulla, että tätä, tätä, asiaa seurataan. Sellainenkin tieto tuli eilen, että Takusäätiön toimitusjohtaja Juha Pantsar puhui siitä, että opiskelijoiden kohdalla nämä leikkaukset tulee todennäköisesti näkymään pidentyneinä opiskeluaikoina, kun sitten asumistuen vähentyessä tehdään enemmän töitä ja sen takia valmistutaan hitaammin. Tämä ei ole hallitu. Ja niin kuin huomataan myös siinä lisänä, että, jos... Valmistuminen hidastuu, niin se tarkoittaa myös sitä, että sitä asumistukeekin maksetaan Potentiaalisesti pidempiä aikoja. Et, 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 Tämä on ongelma siinä, että kun lähdetään leikkaamaan opiskelijoilta, opiskelu maksaa, se on, se on niin kuin raha otetaan valtion kassasta. Porukka porukka pysyy pidempään siellä nimenomaan listoilla, kuluttaa valtion resursseja, joutuu todennäköisesti nostamaan asumistukeekin pidempään, vaikka sitä maksettaisiin määrällisesti vähemmän, niin voi olla, että jos, jos, jos valmistuminen viivästyy. Niistä maksaa pidempiä aikoja, minkä lisäksi, lisäksi todennäköisesti myös koulusta tiputtautumista todennäköisesti. Niin, kui paljon me siinä saadaan loppukädessä, kui paljon me maksetaan siinä kohtaa, tota, tota maksaako tämmöiset leikkaukset siinä kohtaa itsensä takaisin. Niin kuin mun vahva perus on, että ei. Ja me ollaan ennenkin me ollaan nähty, että koulutuksesta leikkaaminen heikentää jatkuvasti nuorten ihmisten kykyä pärjätä mikä johtaa siihen, että ne nostaa enemmän tukia myös. Liitty perustulon suojaosasta leikkaamiseen. Niin, niin, mutta siis mitä mä sanoin, niin kuin mikä nyt oli, mitä, mitä sä nyt sillä, että, että, vedän mutkia suoraksi, se mä oon nyt kiinnostaa. ihan hyviä pointteja, kaiken sen toki on samaa mieltä. Ei tarvi olla samaa mieltä. Me ollaan täällä, ollaan täällä, ollaan tota, tota, täällä aivan täysin valmiita olemaan eri mieltä. Hallituksenkaan tavoitteissa. Mitä sanotte tähän? Ei välttämättä ole hallituksenkaan tavoitteissa, mutta itse tiedän sen. Neljän opiskelijan nuoren äitinä myöskin. Että... Oh, my. niin ku, huomatkaa, huomatkaa retorinen keino, anekdootti. Mitä muuten me ollaan tältä kuultu? Minäkin olen ollut monta kertaa työttömänä. Minulla on neljä lasta, joten tiedän. Niin Nämä on anekdootteja, näillä ei ole mitään merkitystä. Näillä ei ole mitään merkitystä, minkä lisäksi sä oot neljän äidin, neljä, neljän, äidin, neljän äidin lapsi, neljän, neljän lapsen äiti, ja sä oot erittäin hyvin toimeentulolla. Mikä vittu tämä nimi oli? Voisin käydä katsoa millaiset tulot tällä on. Mutta sä, sä, sä oot ekonomi, minkä lisäksi ähm, sä oot ekonomi ja sä istut eduskunnassa. Ihan sama, mitä sä tulet sanomaan sun lapsista se ei kuvasta sitä, että mikä keskiverto lapsiperheen tilanne on tänä päivänä Suomessa. Sä olet nimenomaan siellä rikkaan 10 prosentin paikkeilla. Sulla on tarjota sun lapsille kaikki, koska sä olet hyvin toimeentuleva ihminen. Kaikki, mitä sä tuut sanomaan, on turhaa. Tämä on turha anekdootti. Että on Työ, työskennellä samalla kuin opiskelee. Ja Se on itse asiassa todella. Niin hy koska sun lapsilla ei ole mitään todellista painetta siinä, että ne ei tulisi taloudellisesti toimeen. Sun lapset todennäköisesti pääsee töihin, minne ne haluaa, koska äidillä on paljon kontakteja, minkä lisäksi vaikka ei olisi töitä, niin varmaan silti on edelleen varaa maksaa oma elämänsä. Sen takia, koska äidillä on rahaa. Tämä ei ole sama tilanne, missä keskiverto suomalainen muksu elää hyödyllistä, että saa sitä työkokemusta, jotta on sitten valmiimpi työelämään. Toki on erilaisia opintoja, mihin ne soveltuu ne työskentelyjaksot vähän huonommin, mutta pääsääntöisesti on vain hyvä, että opiskelija tekee myös työtä. Nythän valitettavasti, kun opiskelijatkin ovat yleisen asumistuen piirissä, eli kun... Okei. Okay. Mennään tänne. No ei mainoksia, kiitos. Pia Kauma. Mä näin vilauksen äsken Pia Kaumasta. Mikä on se kulta? Vittu. Joo, kyllä. Siinä. Kauma Pia Liisa. Ähm, tulot. Miksi tässä on kolmetteritulot, on mun kysymys. Okei, okay, katsotaan, mitä tarkoittaa. Um, Mitäs me nähdään tuosta... 100 134. Tossa on nolla. 100 134. Okei, okay, 100 134 on tota mainitut tulot. Jos sä teet yli 100 tonnia... Tota, tota, vuodessa, niin sun lapsille ei ole mitään hätää. Yli 100 tonnia vuodessa sun lapsille ei ole mitään hätää. Seuraavaksi pääomatulot ja lopuksi verotettavat tulot yhteensä. Ansiotulot, pääomatulot, okei. Okay. Um, tämän mukaan sillä ei ole pääomatuloja um, ollut ainakaan vuonna 2022. Tämä on pari vuotta vanha. Um, voidaan olettaa, että siinä saattaisi olla tänä päivänä jopa paremmat tulot. Mutta siinä kohtaa, kun sä ansaitset 100 tonnia vuodessa yli, niin sun lapsille jo ole hätää. Olet tehnyt osa-aikaisesti työtä, niin sä oot hyötynyt tästä suojaosasta, joka nyt sitten poistetaan siitä, että euromääräisesti itse asiassa ne suurimmat, äh, suurimmat leikkaussummat niin opiskelijoiden kohdalla niin kohdistuu osa-aikatyötä tekeviin. Ja tämä on niin kuin hassu ajattelu, koska eihän me haluta sitä, että opiskelijat siirtyy koko aika työhön, vaan että heidän pitää pystyä keskittymään myöskin äh, opintoihinsa. Ja sitten tämä ajatus siitä, että kaikkeen pitäisi sen sijaan ottaa lainaa, minusta sekin kuvastaa sellaista niin vieraantuneisuutta siitä todellisuudesta, jossa aika moni niin suomalainen elää, jossa varsinkin jos on pienituloinen. Mainoskatko Jumpscare Ollille rahaa? kyllä, hei, tuli mieleen itse asiassa. Mä viime yönä, mä aina yöllä, yöllä mun tulee parhaat ideat, sen takia mä kirjoitan aina öisin. Um, jotain, jotain väittelyjuttua mä mietin. Ja, ja, ja porukka paljon, paljon kun me käydään väittelyitä läpi, porukka aina pohdiskelee, pohdiskelee väittelyjä, että, että olisi kiva olla parempi väittelyssä ja, ja tota, tota. miten väitellä. Um, ylipäätään paljon tulee niin kuin selvään viestintään liittyen, tulee kysymyksiä, um, paitsi kommentteihin, chattiin ja dm mulle. Ja, ja tota, tota, Mä mietin, koska mun mielestä olisi kiva ansaita rahaa kunnolla tekemällä jotain. Mä mietin, mietin um, tosiaan mä en ole kovin syvästi mitään miettinyt, mä oon vasta miettinyt vähän. Mutta et, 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 olisiko mun pitänyt perustaa joku semmoinen, en mä tiedä, um, teettekö se te niinku väittelyyhteisö? Semmoinen, että, et, et meillä olisi vaikka just joku ä, äm, kuukauden, kahden kuukauden mittainen juttu, minne, voi tulla, niin kuin minne, minne, mä voisin ottaa tietyn määrän ihmisiä, vaikka niin kuin, joko YouTubein käymään niin kuin yksityisenä tai niin kuin tietylle porukalle, vaan väittelyyn liittyviin juttuihin, sille, että porukka pääsisi itse väittelemään, että voitaisiin järjestää väittelyitä ihmisten välille. Ähm, Voisi tulla väittelemään ehkä mun kanssa. Mä voisin ehkä olla väittelyssä moderaattorina. Voitaisiin antaa palaute aina niin kuin, niin kuin yhdessä, yhdessä niin kuin yhteisönä, voitaisiin antaa palaute väittelystä, että miten meni, onnistuko hyvin. Mitä olisi voinut tehdä paremmin, mihin kiinnittää huomiota. Ja sitten niin ylipäätään, että meillä olisi vaan semmoinen että, että jatkuvasti pyritään antaa palautetta. Käydään jotain väittelyyn liittyviä, niin kuin ylipäätään väittelytekniikkaan liittyviä juttuja, viestintään liittyviä juttuja. mietin, mietin jotain semmoista. Um, koska niinku, niinku se, se istuisi muutenkin hyvin just siihen, että, että, että me, niin kuin tämän, päivän, tämän päivän tämä somekulttuuri on hyvin pitkälti sitä, että, että jotain kanda pitäisi pystyä tarjoamaan, jos haluaa saada tuloja. Ja niin kuin yksi asia, mitä mä pystyisin tarjoamaan, olisi nimenomaan se, että, että, että meillä, olisi, meillä, olisi, se yhteisö, jossa nimenomaan käytäisiin väittelyyn liittyviä juttuja. Ei mikään semmoinen, että tänne kun tulet, niin kuin te, että te, että ei mikään ei J.V. tulee tule tänne, niin sinusta tulee maailman paras ja täältä opit ne jutut, mitä, mitä ei topi mistään muualta. Vaan se olisi pitkälti nimenomaan semmoinen, että sel pystyy kehittymään sen takia, että ollaan aktiivisesti tekemässä sitä. ja niin kuin mitä tulee väittelyyn, mä tiedän, ihmiset, ihmiset on kiinnostuneita siitä, miten, miten väitellä. Ihmiset kaipaa ehkä, kaipaisi ehkä ää, äm, kokemusta ja, ja, myös, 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 myös niin luottoa siihen omaan tekemiseen. Ja se on jotain, mitä pystyisi tuommoisessa yhteisössä toteuttamaan niin sanotusti turvallisesti, ilman, että on sitä painetta siitä, että mitä jos mä kämmään tai mokaan yömässä. Um, eri, vaikka tulee vähän järjestyksen valvoa vibat siitä, että tekee jonkun kurssin, mutta tietty eri asioita, ja mä uskon, että sun kurssista... Niin siis kyllä, mä, en ole, mä en ole lupaamassa mitään nimenomaan, mä en ole lupaamassa sitä, että... että tämän kurssin, kun käytä, niin olet automaattisesti superhyvä väittelijä. Ja niin kuin mä en ylipäätään tiedä, että onko, sitä järkeä tehdä välttämättä edes kurssimuotoisena, vaan että, että se olisi nimenomaan semmoinen, että me vaan aktiivisesti, että, se olisi vaan semmoinen, missä aktiivisesti pääsis nimenomaan väittelemään ja pääsis, pääsis pohtimaan sitä, mikä on se paras tapa väitellä. Tota, tota, Mä en yhtään tiedä, mikä niin kuin, olisi niin kuin, realistinen tapa hinnoitella se. Se on jotain semmoista, mikä, niin kuin, mistä mun täytyy varmaan ottaa itse selvää. Tota, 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 mutta ekana ylipäätään pitäisi saada koko systeemi toimimaan, ähm, ennen kuin siitä viittiin lähteä mitään niin kuin, todellista hintaa ottamaan. Mm. En mä tiedä, niin niin tämä on ehkä enemmän, enemmän just semmoinen, että et, et, jos, on, jos, joku on kiinnostunut lähteä niin selvittämään, miten tämmöinen voitaisiin saada toimia, mistä, missä hyvänsä se lähdetään toteuttaa, sillä nyt ei sinänsä ole niin hirveän paljon merkitystä. Ää, paras alusta, kun löytyy, niin sitten siellä. Tota, tota ajatellaan, ajatellaan, että tehtäisiin semmoinen, en mä tiedä, kuukauden mittainen, kuukauden mittainen pi pilotti. Kuukauden mittainen pilotti, että miten tämmöinen toimii. Um, ajatellaan, että, että, se maksaisi vaikka 5 euroa, nimenomaan tämä, tämä, tämä pilotti -juttu. Jos, teillä on, jos chatissa olevilla tai myöhemmin kuuntelevilla on kiinnostusta lähteä kokeilemaan um, kuukaudeksi tämmöistä silleen, että, että, se maksaa 5 euroa, ja silloin pääsee mukaan myös rakentamaan sitä ja antamaan hyvät kehitysehdotukset tietty, niin tota, laittakaa mulle vaikka IGSDM. Um, Laitteko mulle vaikka IGSDM tai vaikka sähköpostiosoite sinne. Sillä että, että et, mä pystyn ehkä koostamaan itse tarvittavat materiaalit ja ohjeet ja vasta varten, että miten se lähdetään toteuttamaan. Mä, tota, tota, rahaa mä en, rahaa mä en pyytämään ennen kuin mä tiedän, että tämä homma toimii. Mutta et, et, todennäköisesti, todennäköisesti ähm, hinta tulisi olemaan varmaan, niin, kun hinta tulisi varmaan pyöriä jossain en mä tiedä, 20 tienoilla. Varmaan about siinä kohtaa sitten, kun se toteuttaisi. Vähän riippuu siitä, kuin pitkä se ylipäätään, kuin pitkä se kestäisi, koska se on multa ihan todellinen ajallinen, ajallinen ja, ja tota, tota, niinku, äm, paitsi, paitsi, henkinen myös fyysinen tota, panostus. Mutta niinku, jos, vi, jos, viisi euroa maksaa siitä, että lähtee rakentamaan tuommoista, niin tota, tota, äm, laittakaa, laittakaa mulle IGC dm antakaa mulle sähköpostia, niin, niin, voidaan katsoa, että lähdetäänkö toteuttamaan. Um, saa nähdä, katsotaan. Tällainen, tämmöinen, tuli vain mieleen tosiaan. Tuli, tuli mieleen, että, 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 että saattaisi olla hauska. Mutta joo, tosiaan IG, IG mulla on lappuhelvettikirjailija, se lukee tuossa näytöllä, niin menkää sieltä katsomaan, jos kiinnostaa. Tai tulee sellaisesta kotitaustasta, jossa ei ole mahdollisuutta ottaa niin tämänkaltaisia taloudellisia riskejä, niin ei Get roasted by Olli-kurssi. Siis se, se, se vist itse asiassa tuli mulle mieleen, oli, koska mä ajattelin, että olisi hauska järjestää niin kuin, niin, niin <laughs> Siitä se tuli mulle mieleen alun perin. Et, koska niinku, väittelyn pointti kuitenkin on väittely, ei niinkään se, että mitä edustaa. Et, et, ja siitä se mulle tuli alun perin mieleen, että se, olisi, se olisi hauskaa. <laughs> Lainankaan, Lainankaan ottaminen on niin, niin houkutteleva. Hyvät mahdollisuudet. Tullaan. Myöskin vahevaraisten perheiden mm -hmm. nuorille opiskella. Me erotaan mihin tahansa eurooppalaiseen mm -hmm. maahan mm -hmm. esimerkiksi, niin meillä on mm -hmm. mahdollisuuksien tasa-arvo. Ja, ja kyllä niin kuin vierantumista todellisuutta, todellisuudesta mm -hmm. mielestäni kuvastaa erityisesti se puhe siitä, että erotetaan opiskelu ja työnteko toisistaan. Koska monissa tapauksissa opiskelu ja työnteko on kiinteä osa toisiaan. Ja niin Silloin kun opiskelija menee tekemään töitä, me puhutaan työharjoittelusta ja opiskelija ei saa siitä palkkaa. Joten ei, työnteko ei ole kiinteä osa opiskelua, koska opiskelija ei ole työntekijä silloin, kun se on työpaikalla. Että, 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 niin kuin, niin kuin, tämä on nyt tämmöistä paskalätinää. Ainoa mikä tämä sopii on oppisopimus, mutta oppisopimuksellakin me vaaditaan sitä, että, että opiskelija on hyvin aktiivinen itse sen suhteen, että hän kiitelee oppisopimuspaikan ja se on aivan täysin asia erikseen ja verrattuna kaikkeen opiskeluun tosi, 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 tosi marginaalinen osa. Että et, et, niin ei, ei, ei opiskelija ole työntekijä. Opiskelija ei saa palkkaa siitä työstä, mitä se tekee, silloin kun se tekee sitä. Tämä niin on niin sanottu bullshittia. Täydentävät toisiaan. Eli ihmiset, kun opiskelevat, niin käyvät saman aikaan töissä. Juuri. Pätkäs just siinä kohtaa, kun kerroit, missä tuli mieleen. Okei. Okay. Um, se, se tuli mieleen siitä, että, että olisi, kun porukka, porukka sanoi chatissa, että olisi kiva päästä väittelemään, olisunkaan mutta ei ole erimielisyyksiä. En oikein tiedä, mistä väitellä. Niin olisi hauskaa ottaa joku vasemmistolainen väittelemään sille, että mä olisin itse oikeistokonservatiivi siinä väittelyssä. Että, että mulla, olisi kaikki, mulla olisi nimenomaan oikeistokonservatiivien argumentit. Koska väittely on nimenomaan, se on, se on retorista painia, se ei ole niinkään se, että, että, että mitkä, mikä on aihe ja, ja, mitä sä edustat, vaan kysymys on siitä, että miten sä pärjäät väittelyssä. Siitä mulla tuli mieleen, mä ajattelin, että Hauska lähteä toteuttamaan, niin siitä mulla tuli mieleen tämä alun perin. Opilaitos tekevät kiinteitä yhteistyötä yritysten kanssa ja niin pitääkin olla, koska koulun tarkoitus on valmistaa työelämään. Mm. Siirrytään, siirrytään heiltä. pikkuhiljaa tuonne työmarkkinatilanteeseen. sk liittojen lakko on nyt neljättä viikkoa tässä, tässä menossa. Palkallinen harjoittelu on mahdollista, mutta tiedän vain hoitoalalta esimerkkejä. Palkallista harjoittelua on olemassa, mutta jälleen kerran sen osa on niin marginaalinen, että sille on väliä. Et, et, niin kuin me puhutaan niin pienestä osasta kaikkea, kaikkea työharjoittelua, että et, et, mun mielestä se on, sit on, sit on irrelevantti lähteä puhumaan, että se on millään tapaa relevantti osa se, ä, ä, opiskelun ja työnteon yhdistämistä. Se on niin, niin, niin pienessä osassa. Täällä näitä hallituksen työelämämuutoksia ja, ja leikkauksia, ja tässä on, näyttää siltä, että hallitus ja AY-liike on kerta kaikkiaan törmäyskurssilla ja pattitilanteessa, ja tästä ei tunta. Olli on pay. natsisin väittelyssä. Voisin olla natsikin, ei se olisi minulle ongelma. Pääsevän mihinkään. Miten näette tämän tilanteen tällä hetkellä? No, siis... Aloitetaan tällä kertaa no. Jani Yäkelästä. No. no, sanotaan, että ellen väärin muista, ennen näitä lakkuja, tämän saman pyydän ääressä sanoin, että en ole oikeastaan niin kuin hahmottanut, mihin näillä lakolla pyritään, koska hallitus ei tule ohjelmaansa niiden perusteella muuttamaan. Nyt ollaan tässä, että lakot ovat kestäneet ja hallitus ei ole muuttanut ohjelmaansa eikä tule edelleenkään sitä tekemään. Eli tavallaan täytyy kysyä, että mikä se lakkoilun motiivi nyt tässä tilanteessa enää on. Halutaanko aiheuttaa tahalla vahinkoa taloudelle, va tahalla vahinkoa yrityksille, asiakkaille ja viime kädessä työntekijöille? Piakauma. Minusta ammattiyhdistysliikkeen viimeaikaiset lausunnot ovat osoittaneet sen, että tässä ei lakkoilla pelkästään vaan näitä työelämä-lainsäädännön muutoksia vastaan, vaan ylipäätään hallitusohjelmaa vastaan. Ja, ja, sen takia, jos ajatellaan tätä lakkoilun hintaa, joka ylittää jo käsittääkseni kaht, kaksi miljoonaa, olen miettinyt itsekin, että mielenkiintoista nähdä Olli puolustamassa vastapuolen argumentteja. No, jos me perustetaan, jos me perustetaan tota se väittelyyhteisö, niin, niin varmasti mä voin ottaa, ottaa osaa väittelyihin nimenomaan konservatiivina. Se on niin kuin mä luulen, että, että, se olisi todennäköisesti aika helppo ottaa huomioon, että, että, että valtaosittain itse tulee analysoitu nimenomaan oikeistokonservatiiveja, että, että se on se, mihin mä kulutan valtaosa mun ajasta. Niin kuin semmoisia niin NS-feikkiväittelyitä, NS olisi niin kuin niitä olisi hauska järjestää just sen takia, koska siinä huomaa nimenomaan sen, että, että mikä on niin kuin mikä on väi, niin kuin, niin kuin retorisen kyvykkyyden ja niin kuin, niin kuin, ää, viestinnän tason rooli väittelyssä? Et, et onko kysymys niinkään siitä, että, että kumpi on oikeassa vai siitä, että, että kumpi vaan pärjää paremmin väittelyssä? Niin kuin mun, mä olen vahvasta mieltä, että, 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 että aivan täysin väärässä oleva voi voittaa väittely, jos se, vaan, jos se on vaan retorisesti kyvykäs. Onko aina ollut 100 prosenttia vassari vai onko ollut vaiheita että olisi ollut muualle kallella edes vähän? Mä oon aina ollut vasemmistolainen. Mä oon joskus ollut enemmän, enemmän kommunistiin menevä mitä tänä päivänä, mutta et, et, kyllä mä oon aina vasemmistolainen ollut. Miljardia. Kukaan ei taida enää tietää edes tarkkoja kustannuksia, niin on todella suuret. Tässä hän on käynyt niin, että, että yrityksillä asiakassuhteet kärsivät, kun he eivät voi toimittaa tavaroita satamista eteenpäin ja ei, ei saada tavaroita tehtaalle. Et loppujen lopuksi sitten, se on se työntekijä viime kädessä, joka kärsii, joka ei sitten pääse enää töihin, kun ei ole aina ainesosia, mitä esimerkiksi tehtaalla laittaa koko, jotta saadaan tavarat maailmalle. Ja Mä vähän huolestun nyt kollegoista tässä, että kun neljä viikkoa on lähes joka ilta te televisiossa näistä, näistä lakoista keskusteltu, että vieläkään ei tiedetä, miksi, miksi on lakossa. Niin se ammattiyhdistysliike Tehtävähän on aina ollut puolustaa työntekijää. Siis puolustaa työntekijöiden oikeuksia kohtuullisiin työehtoihin, Mutta hyvään pankkaan. Mutta töissä ja tällä jos, hetkellä jos, puhua loppuun? Niin kuin ihan oikeasti. Tämä nyt on ensimmäinen kerta, kun li on silleen, niin kuin, a, saanko mä nyt puhua. Ihan sama, mitä sanon, niin alkaa öyhöttää päälle. Hallitus itse päättää heikentää työehtoja lainsäädännön keinoin. Niin totta kai ammattiyhdistysliike reagoi, eikä se voi olla yllätys niin kuin millekään hallituspuolueella tai hallituksessa toimivalle henkilölle. Ja se, mitä näillä tavoitellaan, on sellainen neuvotteluprosessi, jossa hallitus kuuntelisi myöskin työntekijöiden edustajia ja pyrkisi löytämään tasapainoisempia ratkaisuja näihin työmarkkinareformeihin, mitä tehdään. Ei siis se, että jätetään kokonaan tekemättä, vaan tasapainottavia elementtejä, jotta voidaan välttyä niistä riskeistä, jotka liittyvät esimerkiksi tähän paikallisen sopimisen laajentamiseen joka pahimmillaan voi johtaa siihen, että epäkohtia suomalaisessa työelämässä, palkkojen polkemisia, työehtojen polkemisia yleistyy. Nyt tuota, niinhän se on, että, <coughs> että hallitus olisi valmis neuvottelemaan siitä vientivetoista palkkamallista, ja AY-liike ei veto, neuvottele vientivetoista palkkamallista, jos ei pääse neuvottelemaan muustakin. Mm. Mikä mm. tässä nyt Ainakaan sitten Sanko avuksi? on todennut näin. Voi olla, että jotkut muut liitot olisivat, mutta... No minun mutta, mielestäni tähän olisi kovin helppo ratkaisu, että helpointahan olisi kutsua molemmat osapuolet, työnantajat, työntekijät, hallitus, sellaiseen neuvotteluun, jossa katsotaan tätä lainsäädäntökuvaa. Se on varmaan, niin Li on muuten hemmetti mukava työn ulkopuolella meidän vakiasiakas. Joo, niin kuin varmasti on. Varmasti on mukava. Li niin Anderson jokaisessa niin kuin esiintymisessä, missä se on vähemmän virallisessa setupissa, se vaikuttaa aina se, että se on perusmukava ihminen. Että, että niin kuin, niin kuin mä, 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 mä jotenkin, jotenkin niin kuin se, että millainen se on politiikassa, mä jotenkin en usko, että se on kovin erilainen sen ulkopuolella, Just, koska ei, ei, ei Lee Anderson ei se ole politiikassa mikään vastenmielinen esiintyjä myöskään. Et se on aina johdon mukainen ja se on periaatteellinen. Ja niin kuin jos mitä tulee mitä tulee siihen, että fiilis on se, että, että se on niin kuin sen pienen suomalaisen puolella, niin on varmasti silloin se myös käyttäytyy työelämänsä ulkopuolella mukavana mukavana ihmisenä. Eikä tämä tarkoita sitä, että kaikki kokoomuslaiset tai, tai, tai perussuomalaiset poliitikot, että ne olisivat vastenmielisiä. Niin ei missään mielessä tarkoita sitä. Mutta niin se, että et Lee Anderson vaikuttaa aina siltä, että se on hyvin rehellinen sen suhteen, että et, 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 mimmonen se on ja niin että et sillä on syynsä, minkä takia se on välillä vihanen tai tuskastunut. Et, et, mä, mä en ole kaikesta Lee Andersonin kanssa samaa mieltä. Mutta se on poliitikkona Suomessa yksi sellainen, johon mä luotan eniten. Ähm, ihan vain sen takia, että, että se vaikuttaa hyvin autenttiselta poliitikolta. Kokonaisuutta, mitä hallitus. Olli, MP Hilden ja Kaira Podi. Mä en tiedä, mikä se on, joten en osaa kertoa. Se on tekemässä tällä kaudella. ja Pyritään löytämään tasapainoisia ratkaisuja näihin kaikkiin uudistuksiin. Hyösti tässä. on todennut sen, että Hei. voidaan laajentaa paikallista sopimista. Kunhan huolehditaan siitä, että siellä on niitä ehtoja ja kriteereitä, joilla huolehditaan siitä, että ei synny näitä epäkohtia Kiitos. tai väärinkäytöksiä. Kiitos. Asia on, asia on niin yksinkertainen, että liitoilla sen enempää työntekijä kuin työnantajaliitoillakaan ei ole veto-oikeutta hallitusohjelmaan. Eli hallitusohjelman muodostaa hallitus, sen päättää eduskunta ja liitot eivät sitä asiaa pysty mestaroimaan. Ootko kuunnellut Sebun ja poikien podi? En ole kuunnellut. Mä en ole, en ole kyennyt siihen vielä ainakaan, niin kyennyt lähteä siihen. Onko niiden aiheet ollut kiinnostavia ylipäätään? Vai onko se vaan nyt koko ajan maahanmuutto ja, ja Yle ja, ja AY-mafia? Onko se niin kuin, mitään sellaista, niin mihin oikeasti olisi kiva, niin kuin, niin kuin kiva kiva panostaa striimin ajaksi? Koska niin kuin mun, mun vahva fiilis on, että se on vasta samaa. Sama, missä ne jauhaa aina. Et, et, et. Ai, ai. Toi, mikä tuo Hilden ja Kaira on? Mikä, mikä, mikä podi se on? Onko se semmoinen, mitä olisi, mitä olis hauska lähteä katsoa? Mistä ne puhuu? Asioista voidaan keskustella, niistä ollaan keskusteltu koko ajan. Tämä väite siitä, että ei neuvoteltaisi mistään, on valheellinen. Se ei pidä paikkaansa, koska kaikista näistä reformeista neuvotellaan, niistä on työryhmät käynnissä. Tosin SAK on kävellyt osista Kiitos. työryhmiä ulos, mutta että kyllä niistä neuvotellaan, niin se ei pidä paikkaansa, että ei neuvoteltaisi. Kiitoksia. Kiitos. En ole kuunnellut. Ne hyökkäilee. Ne siellä oikeasti yksityishenkilöitä vastaan kansalaista haukkumista, no, mutta mitäs muotakaa? No, niin kuin, siis kyllä se nyt on niiden kolmen kohdalla huomattu, että ne tykkää nimenomaan puhua paskaa, vaan niin kuin, ne, niin ne, tykkää ottaa niitä niin sanotusti silmätikkuja, joita lähtee haukkumaan. Mikä niin kuin, mun mielestä on, se on poliitikolta, se on mun tosi vastuutonta käytöstä. Niin, kuin, niin kuin politiikan ulkopuolella, kun ihmiset on, ihmiset on, enemmän, enemmän henkilökohtaisesti ottaa kantaa, asioihin, nimenomaan sille, että puhutaan ihmisistä, niin sen suhteen mä oon ihan ok. Mutta niin niin poliitikolla mun mielestä pitäisi olla paljon enemmän vastuuta siitä, että, että, että miten se puhuu, vaikka nimenomaan just yksityishenkilöistä. Sen takia, koska poliitikon tasolta se on sitten, sitten sit tulee niin kansallisen tason paheksuntaa. Niin kuin, niin kuin sä edustat valtiota samalla, kun sä paheksut yhtä, yhtä tiettyä, yhtä ihmistä en mä tiedä. Niin kuin, mitään niin podia, podia, yhtään näkemättä itse, niin, niin mä en sinällään ihmettele. Kun ottaa kuitenkin tiedostan, tiedostan sen sisällön, mitä ne kolme on tuottanut ja mitä ne on tehnyt politiikassa, millaisia ne on. Niin. Koska yle mielestä meidän podi menestyi vihaajien takia, lol, miten niin, en usko. Mitä? Aa, nyt kun Yle jutussa joku sanoi, että se podi on selkeästi suosittu, mutta se asiassa vielä kuuntelijoita, niin se voi housut koska ylen mielestä meidän podimenesty vihaajien takia lol, miten niin en usko. Ah, okei. Okay. Niin, ja, mutta Sebastian Tynkkönen on kaikista pahin uhriutu, ja se nyt ollaan huomattu. Näin jonkun klipin siitä, missä ne puhuu jostain niin vähän inhottava. Niin oli vähän innottava. Okei. Okay. Joo. No, en mä, niin kuin, mä, en tiiä, mä en tiedä, onko niin siinä to, mitä todellista, todellista arvoa lähteä käymään läpi. Niin kuin, niin kuin, mä on, mä, me katsottiin alku, me katsottiin Iivan Puopolon viisastelujakin, mutta kun se on rinkirunkkaamista jatkuvasti, se on tosi tylsää, tosi tylsää katsottavaa. Että et mieluummin, jos puhuttaisiin vähän laajemmin yhteiskunnallisista asioista, niin joo, voisi kiinnostaa. Mutta jos, jos kolme poliitikko, kolme samanmielistä poliitikkoa on puhumassa tämä asiassa poli, politiikasta ja, ja niinku, niinku, politi, niiden politiikkaa kritisoivista ihmisistä, niin se on rinkirunkkaussessio, se ei ole mitään muuta. Miksi ne kolme voisi saada rikossyytyksiä, ne tekee kunnianloukkauksia ja maalituksia Niin, no maalittaminen ei ole rikos, se ei ole rikosta tänäkään päivänä. Että, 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 ei, laki ei uudistunut siihen suuntaan. Kunnianloukkauksesta toki voi saada, mutta että, että, kunnianloukkauksesta on aika vaikea saada tuomio, minkä lisäksi. En usko, että ne välittäisi. Muistetaan, että Sebastian Tynkkösellä on kolme kiihottamista kansaryhmää vastaan tuomioita, eikä siinä mitään. Ne, ne kaikki ne kaikki nostaa valtion kassasta palkkansa ja maksaa sillä tuomiot. Että... että Hyvä, hyvä maassa maan tavalla, paitsi jos olet perussuomalainen, äm, äm, Suomi, Suomi tuhlaa, tuhlaa verovaroja, mutta samaan aikaan nämä nostaa liksaa suoraan, suoraan valtion kassasta. Ja tekee, tekee tämmöisiä pikkurikoksia, jotka sitten maksetaan suomalaisten rahoilla kanssa. No, niin kun nämä nyt on aivan täysin epäjohdonmukaisia aina, että en mä tiedä. Hei Hellforce, yskittänyt koko päivä muuten, ok. Nice. Viimeisimmän jakson uh, Describin mukaan aiheet. Ukraina, Vantaan kouluammunta ja Suomen kriisitalous- ja turvapaikkajärjestelmän väärinkäytökset. Me joo, joo. Joo, okei. Okay. Eikä siinä mitään uh, aiheet on. Niin kuin sinällään niin Vantaan mä en tiedä, mitä ne siitä spekuloi tässä kohtaa. Edelleenkään mä en itse vantaa Vantaan kouluammunnasta puhumisessa relevanssia tässä kohtaa, muuten kuin että, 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 että se on hirveän vastimielinen tapahtuma. Mutta me ei tiedetä siitä vieläkään mitään. Et, et, et me tiedetään, että tausta on ehkä ollut kiusaamisessa ainakin, ainakin tämän, tämän, tämän tota, ammuskelleen muksun mukaan, mutta me ei tiedetä mitä se kummempaa. Ja ennen kuin me tiedetään, ennen kuin me ei, ennen kuin me tiedetään niin mä en näe relevanttina lähteä puimaan asioita. Mä tosi paljon kyseenalaista, minkä takia ihmiset puhuu siitä niin paljon. Mm. Sebu voi odottaa uutta rikossyytettä podin myötä. Anna, mä arvaan, Sebu veikkaa, oliko se Ahmed vai Ali siinä podissa. Mä, mä, jotenkin, mä luulen, että siinä varmaan kyllä viitataan maahanmuuttajien tekemiin rikoksiin ja, ja tota, viitataan vähintäänkin koiranpillinä jengiytymiseen ja rikosten, nuorten rikosten raistumiseen, että, että se on mun veikkaus, mutta voitte mennä katsomaan niitä ja tulla kertomaan mulle, oliko mun veikkaus oikeassa. Okay. Tota, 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 tota. Um, Sitten mennään eteenpäin. Um, se oli ihan, ihan joku sanoi, että hauskaa. Um, en mä tiedä, oliko toi hauskaa. Aika tuskastuttavaa. Mä ite, ite... Olisin halunnut, että Lee Anderson olisi ollut ehkä pikkusen aggressiivisempi, mutta toisaalta onko tarvetta? Onko välttämättä tarvetta, jos tota... se mitä ihmisille jää tuosta mieleen on nimenomaan se, että Lee Anderson oli ainoa, joka ei huutanut päälle.